Moi ja tervetuloa tämän kanavan ensimmäisen videon pariin. Mä nauhoitan tätä videota jo toistamiseen, mutta no, toivottavasti tästä nyt tulisi jotain. Tässä videossa mä luen teille siis 5 lyhyttä kauhutarinaa, jotka saattaa olla ihan yhdenkin lauseen pituisia. Mä oon etsinyt näitä netistä monesta eri paikasta ja mä oon koonnut tähän nyt ehkä ne karmimimmat, mitä mä nyt löysin. Totta kai ihmiset pelkää erilaisia asioita, joten mä en aina pysty kaikkia miellyttämään. Yksi huomioitava asia tässä ennen kuin mä aloitan tämän lukemisen on se, että ennen kuin aloitte tilaamaan tai kommentoimaan, syyttelemään mua matkimisesta, esimerkiksi Finto viitekohtaan, niin mun kaikki videot ei tule olemaan tällaisia. Eli mä teen myös paljon muitakin videoita kuin vaan tällaisia 5 kauhutarinaa tai 5 historian hienoita ihmistä. Siis. Eli pelkästään tämän videon takia ei kannata alkaa syyttelemään. Mä tuun tekemään tänne myös pelivideoita ja creepypastan lukuvideoita. Mutta mä ajattelin aloittaa tällaisella vähän pienemmällä ja muutenkin ehkä vähän, mielenkiintoisemmalla videolla. Eli aloitetaan tarinoiden luku. Heräsin eräänä yönä siihen, kun vauvamme itki, mutta onneksi kuulin itkuähdyttimestä, että häntä hyssyteltiin jo. Käännyin toiselle kyljelleni ja huomasin, että vaimoni nukkui vieressäni. Toinen tarina. Yöllä kuulin, kuinka lasiin koputettiin. Oletin, että ääni kuului ikkunasta, mutta mennessäni makuuhuoneeseen huomasin, että ääni kuuluikin vanhasta peilistäni. Ja kolmas tarina. Ihmettelin pitkään, miksi kissani tuijottaa aina maanisesti pelokkaasti kasvojani. Eräänä päivänä ymmärsin, että se tuijottaa aina suoraan taakseni. Mikään ei ole yhtä suloista kuin vauvan nauru, paitsi jos se kuuluu asunnossasi yöllä ja olet yksin kotona. Ja 5. tarina. Peittelin pientä poikaani sänkyyn, kun hän kuiskasi minulle. Isi kiltti, katso ettei sänkynne alla ole mitään. Kun katsoin sängyn alle, näin siellä poikani, siis toisen aivan samanlaisen kuin oma poikani. Ja hän kuiskasi minulle. Isi, sängyssäni on joku. Ja sitten vielä bonustarina, 6. tarina, joka on aika lyhyt, niin kuin kaikki on ollut. Minä en saa unta, hän kuiskasi ja ryömi viereeni sänkyyn. Kun heräsin, minä olin jääkylmä ja rutistin mekkoa, jossa hänet aikoinaan haudattiin. Ja siinä oli 5, tai oikeastaan 6 kauhutarinaa, lyhyttä sellaista. Ja pitää kyllä sanoa, että mä tykkään tällaisista lyhyistä kauhutarinoista. Ja varsinkin nyt, kun mä etin niitä netistä tossa eilen, niin mun kiinnostus niitä kohtaan oikeasti kasvoi. Koska se on jotenkin niin mielenkiintoista, miten vaan niin kuin esimerkiksi vaan 2 lauseellakin saadaan sellainen pelottava tunnelma. Mutta joo, jos pidit videosta, paina ihmeessä tykkää-nappia. Ja jos pidit jopa niin paljon, että olisit valmis tilaamaan, niin sitten anna mennä vaan. Tosiaan seuraava video tulee olemaan todennäköisesti creepypastan lukuvideo. Mä suomennan sitä para-aikaa, tai en itse asiassa para-aikaa. Aloitan tossa iltapäivällä, nyt on aamu, kun mä tätä nauhoitan. Anteeksi. Niin mulla menee siinä varmaan vähän aikaa sitten suomentamisessa ja itse videon tekemisessä. Mutta joo, me nähdään ensi videon parissa ja se on siihen asti. Moi.